Rakennusprojekti on usein hyppy tuntemattomaan. Anna ammattilaisen hyppiä puolestasi. Täältä on aika hienot näkymät tonne järvelle. Täältä on kyllä mahtava näkymä. Korkealta näkee kauas. Ja linnut laulaa ja kyllä. Onko mustikka kukkimassa? Moi, mä oon Janne Pesonen, perustava uusi asiakas. Päätin kääntyä ammattilaisten puoleen meidän mökkiprojektin kanssa ja tuli sit tutustumaan, miten se homma hoituu. Moro, mä oon Christian Aatsinki ja mä oon Enduro-kuljettaja. Ja perustava on sponsorannut mua vuodesta 2012 asti, eli nyt on 10 vuotta yhteistaivalta takana. Ja tänään me ollaan täällä Hyvinkään motocross-radalla. Tässä perustavan matkassa mä oon ymmärtänyt, että tämä rakennusprojekti on aina ihan helppo, että on täällä ylä- ja alamäkiä. Eli vähän niin kuin tämä motocross-rata, että täällä on isoja hyppyreitä, ylä- ja alamäkiä. Tätä lajia me voidaan verrata rakentamiseen siten, että kun on oikeat ihmisiä ympärillä, ketkä tietää, mitä pitää tehdä, niin saadaan nopeammin haluttu lopputulos, ettei mene aikaa turhaa sähläämiseen. Nyt lähdetään tuonne radalle kattoo, mistä tuo kokonaisuus koostuu. Me ollaan nyt tässä maalihyppyrillä, eli mä näytin tosta, miten vedetään. Eli pitää ottaa huomioon, että tietää, mihin on hyppäämässä tossa ja tullaan niinku tasakaasulta on hyppyri, että pyörä ei lähde sit mitenkään huonosti siitä ilmaan. Onko sillä väliä, mistä suunnasta tuohon hyppyyn sit tulla? Onhan sillä, että eli kun tuolta kurvista me tullaan ulkokurviin, niin se linja tulee pakosti tänne vasempaan reunaan. Ja hyppyyn mennään silloin vasemmasta reunasta. Mutta sitten pitää ottaa huomioon tuo seuraava kurvi, mikä kääntyy vasemmalle. Eli ilmassa joutuu vähän kääntää pyörää sit sinne oikeaan reunaan, että saadaan pyöreä linja sitten seuraavaan kurviin sinne. Mikä, onko sillä joku merkitys, muuta kuin statistinen merkitys, kun kaasua laitetaan ilmassa? No jos sun lähtee pyörään niin kuin tälleen, eli takakorkeita, silloin kaasulla, niin se suoristuu. Niin, tasapaino. Joo, niin mä vähän kattelinkin, että sä vedit sillä lasketaan. Joo, mutta sitten jos se lähtee tälleen, niin se takajarrulla, niin se on jotenkin hyrrävoima, mikä sen tekee. Joo. Ja jos lähtee näin takajarruun, niin sitten suoristuu. Mutta sitten jos se lähtee vähän näin, niin kaasuva, niin sitten vähän tulee alas. Miten sitten, kun on pyörä ilmassa, niin mihin asentoon sä haluat sen pyörän saada alas? Että onko se vaimen taakse jotenkin iskuun tai päässä jatkaa sitten ajamista helpommin tietyssä asennossa? No tämmöisessä pöytähyppyrissä, kun alastuvan loiva, niin halutaan pyörää niin kuin vähän tämmöiseen loivaan asentoon sit siihen niin kuin alastuvan mukaisesti, että iskuvaimet nyt toimii oikein silloin. Joo. Mut sit on erilaisia hyppyreitä. Jos hypätään tasaiselle, niin halutaan vähän erilaista asentoa siinä pyörään. Sitäkin pitää miettiä aina hyppyyn lähdettä. Aika lailla samat näkymät, mitä rakennustyömaalla. Että on vähän muovia ja sitten on multaa ja hiekkaa ja eri matskuja. Tältä se näyttää, mutta tästä vaan läpi vedetään. Perustuksia lähdetään tekemään tasaiselta pohjalta, mutta tämä ei näytä hirveän tasaiselta. Miten sä tämmöisen pottupellon läpi pääset, tämän mutka? Mistä se kannattaa ajaa? No tässä mä ajoin tuolta ulkokurviin. Sieltä me saatiin hyvä vauhti taas sitten tonne seuraavaan hyppyriin. Eli siinä pitää ottaa huomioon niin kuin monta eri asiaa. Eli tämä kurvi, minkälainen se on, sitten mihin ollaan menossa. Kannattaa huomioida kisoissa, tulee iso patti. Niin eri linjoja tässä sisälinjaa, yleensä paljon silleempi kuin ulkoa. Autoppa ristiin, niin mä pidän tätä.
molemmista läpi ja sitten sitä kesken. Ja hän aluksi tuntumaan siihen, itseä yllätti se kaasuherkkyys. Joo. Nyt laitettiin Janne sulle kypärä päähän, niin miten suu toi mäki tosta, että meneekö se? Vähän hurjalta tuntuu, mutta ammattilainen mukana, niin kyllä se rohkaisee. Hyvinhän se meni. Kumpi oli pahempi, ylä- vai alamäki? En tiedä, ehkä se alamäki oli kuumottavampi vielä. Harvia kämpiä ollut nämä jo. Joo, niin mullekin joo. Eikö se tää sanota Kytäjän golfkenttä, että se on niinku ihan Suomen ja onko jopa Euroopankin, että se on aika hyvä kenttä? Niin se oli nyt mun mielestä Euroopan kenttälistauksessa 100 parhaan joukossa. Niin, kyllä. Se on niinku tosi kova saavutus. Joo. Ja tää on mun mielestä makea paikka. Oh. Eli tämä on tämmönen, sanotaanko, että mökkitie, ja tästä alkaa tontin tämä ylälaita. Joo. Täältä on aika hienot näkymät tonne järvelle. Täältä on kyllä mahtava näkymä. Tuonne alas pitäisi alkaa saunamökkiä sitten rakentelemaan. Mites sulla tuo, nyt kun se rakennusprojekti lähtee ja perustava pääsee toteuttaa sinne maatyöt ja perustukset, eli me tehdään se perustava nollakorko kokonaispalvelu, niin miten muuten, mistä sulle tulee se mökki ja minkälaisen sinä on muuta? No me otettiin valmis paketti tuolta Hongalta ja sitten vähän pihahommia ja muita katsellaan vielä tästä, mitä kaikkea siihen keksii, mutta että, tämä nyt oli tärkeä, että saa nämä perustushommat, että meilläkin oli ajatus, että tehdään tästä semmoinen paikka, mikä kestää sitten seuraavallekin sukupolvelle, niin. että tehdään huolella ja hyvin, niin siitä pääsee nauttimaan pitkään aikaa. Onko se tässä vaiheessa, niin ennen kuin täällä aloitellaan työmaalla, niin minkälaisia kokemuksia sulla on ollut perustavasta? Oot asioinut meidän myynnin kanssa. Onko siellä, mitä olette niin kuin jumpannut tähän mennessä? No tosi tyytyväinen on ollut, että ei ole aikaisempaa kokemusta. Tietenkin ensimmäinen rakennusprojekti niin, muutenkin, kyllä. Niin ei oikein voi ollakaan, mutta että tosi hyvin on mennyt ja sitten siinä vähän puntaroja mietti sitten niin vaihtoehtoja, niin aika helppo oli päätyä siihen, että otetaan samasta paikkaa kaikki ja on luotettavaa ja tulee se turvallinen tunne itsellekin tähän projektiin, että niin kuin sanoin, että tärkeä projekti meille, että saadaan tästä hyvää ja laadukas kerralla tehtyä, niin se tuli kyllä nopeasti selväksi, että ollaan oikeassa paikassa. Joo, siis tästä periaatteessa olisi kulku sitten, jos tuohon yläosaan niin, rakentaa. Niin. Tämä on suunniteltu tietää varten. Joo. Tässä nyt päästiin vähän näkemään tuon crossi-hommassa, että miltä se tuntuu olla ammattilaisen kyvissä. Mitkä mietteet sulla jäi? No tosi hyvät. Oli kiva päivä ja tosiaan kyllä se pakko myöntää, että meillä olisi vähän jännittää pyörän kyydissä, mutta ammattilainen oli mukana, niin hyvin se meni ja samanlaista intoa täynnä nyt sitten projektia kohti. Me päästään sitten näkemään niitä siinä perustuvaa nollakorossa, niin on 13 vaihetta ja päästään teidän tontilla todistamaan ne eri vaiheet, josta muodostuu tämä kokonaisuus. Niin. Ensi kerralla meillä on sitten kypärä päässä ja ollaan tuolla ihmettelemässä koneita. Joo, toivottavasti ei ole ihan samanlaista vauhtia siellä työmaalla sitten kuin tuolla crossilla. Joo, ja aikaa vastaan ei ajeta. Joo. Kiitos paljon. Kiitoksia paljon.